Joo. Tässä on pelikillä. Siitä tuli jo nyt hyvän kokoinen ahve. Siinä on ahventa. Siinä on ahventa. Seuraava. Jeet. Ahventaa. Tässähän se on nyt tämä Siku nuori katsoja teki mulle lahjoituksena tämä, niin se on tässä tapsinpiässä pystypiliikissä. Pystypiliikissä mulla oli tuommoisessa, niin sillä otellaan nyt tästä ahventaa. Joo, välineestä voi jää vähän katsoa tätä välineestä, mitä mulla on aina mukana, niin perhot, pilikkiperhoja on, mitä on itse tehnyt ja näin, niitä on aina mukana. Niitä tullut aina testattuja jo, että ahvenia on muillekin suonut. Ne on ja sitten jikit, vertikaalit, sitten on aina näitä 500 TT-täkki, tämä on vuoden ahvenjiki 2016 erälehtipalinnu. Kuhalle on kesällä erittäin tehokas kyllä tuo TT. Mutta sitten vertikaalia. Vertikaalia tosiaan erilaisia on sitten kuhalle. Kuhalle jos kuhia koettelillaan tuossa ja syvemmältä välillä käy koettamassa. Sitten on tasapaino noita tasapainopiliikkejä ja sitten on pystypiliikkejä löytynyt. Erilaista pystypiliikkiä. Ja niillä menee ja siinä on yhdessä vavassa niin saira vertikaali mulla tuossa ja siinä on kolme herra alla. Se on todistetusti kyllä niin kuhalle tehokas. Sitten on yhdessä mulla tuossa niin pystypiliikki ja mä oon kaikki noita Mikadon vapoja ja keloja. Tuolla mulla on sitten pikkunen morri tuolla. Hyvin on toiminut. Tänään tästä lapsi ostin näitä. Hommasin näitä Mikadon tämmösiä pliikkisettejä. Niin. Hyvin on pelittänyt pienillä keloilla näin. Eikä jäävin nuo kelaat ja jarrut, ei ollenkaan jäävin, niin ei oo sen suhteen ongelma. Siellä näkyy paljonko siellä on trafiikkia nyt. Sieltä. No seuraava. Siinä ihan täynnä. Näkyy paljonko siinä on ahvenparvea. On hyvä kukko. Kukko ahventa. No. Kukko ahventa on nyt jonkun verran suonut. Tuossa on tuosta nyt ihan kohtalaisen hyvän kokoista. Ahventa, että
näytä kun saas enemmän. Sitten on vähän pienempää, mutta tuota... Äät morille tosiaan aina otan, kun se tekee noita kukkoja, niin... Siihen kukkohan käy ihan... Kyllä mitään merkitystä, minkä koosta se ahve on, niin... Tulloo hyvää kukkoa. Ahventa ja... Siinä on sitten... Särkeä tuli tuon verran pilkittyä, jos tota... Täkyykaloa sitten. Jos hän ajatellaan täkyonkia välillä aina. Niin. Mutta tuo täkyykalastus, niin sitä nyt on siinä sivussa tullut silloin tällä on tehty, mutta se ei ole mitenkään kuin sitä pienluontoista, että sitä haakkeen kerkiä jahata enemmän siinä kesällä ja keväällä ja syksyllä. Että se on sitä parasta haakiaikkoa. Mutta silloin tällöin voi näitä täkyhommiakin koetella.